sinne rasvaalle sä tota pisti pikku jutska seliin. Tämä. Toinen tuo sylinterisilimukka. Ei se auta kun alkaa heittäytyä hitsariksi niinkö tuota. Jotkut sanoo. Sitten on toinenkin semmonen hoolla alakava sana, mutta ei tohi sanoa näin julkisesti. No, ei se minä ole tuota. Ei kehtaa pesuri alakaan virittelemättä pestä. Todin minä tuota auon ja puikalla vetelen kiinni. Saapi keleet. No, voi olla mikillä tuota rasvasia kohtia. Niin. Vähän niinkö turha alakaan värkkää. Tää vettä on vanha tyyli mikin. Revitty auki. Pitää vielä vähän parasi ottaa tuosta pirra ja sillä vettä. Laikalla ei oikein pääse tuu. Tarpeeksi syvälle siinä vielä näkyy halkeamaa tuossa. Tänne sitä niinkin pääsee laikalla tähän nurkkaan. Pitää vielä nakertaa vähän. Ei sitä tarvi hirveä. Tuo pitää tuo sisäpuoli niin pirralla vettä tuu. Tuo on ihan ympärissä tuolla. Halakiva. Minä nyt ensin vejän tämän. Kun se nyt on oikealla kohdalla tuossa. Minä vejän vaan pikku heppiin täältä ulkolaijalta, että se pysyy muodossaan tuo. Sitten otan sylinteri irti tapin ja vejän sylinterin tuota sisään. Ja sitten tuota otan tuon vingun ja vingulla vetää sen sitten tuon sisälaija ei sinne. Otan olla muutusta. Muuten pääsi, se on ihan ympäriinsä on tuo putkihalaki tuosta. Pitää vielä puhuis mennä, kun ilmalla pikkusen hönkäsin tonne sisään laittaa, niin se on vähän paskanen. Mutta tuota vielä kaadan kertaa syvemmälle. Minä luulen, että hyvää tullut. Ja lasithan on päässä tietenkin. Jospa se alakas siinä. Pysyyn. Eihän se mikään telakkasauma oo, mutta. Se oli varmaan, minä luulen, että 10 milliä syvä oli tuo seivi mulla tuossa. Ensin vein
2,5 millin puikolla vein 2 pohjapalakkaa sinne ja sitten 3 piikillä vetäisin. Siihen sitten 2 leveätä pohjapalakkaa sitten tuohon päälle räkkiin vaan sitten. Tuommoisen. Vähän karkean näköinenhän se on. Se pyssy on se avottu ja hiottu. Niin se sanoo, joka minua opetti aikanaan tuolla Kristiinehamissa 25 eri hitsausluokan omaava hitsari, että tuota, se, että kun hiot ja hitsaat, niin kyllä se alkaa pitää. Semmonen. Eikä te pitää antaa vähän jäähtyä siihen. Lyvää vähän tuota miranolia pintaa siihen. Eiköhän se siinä. Mene. No joo. Pitää ruveta tuosta romppeet keräilemään ja laittaa tuo. Jaisen vielä tuota sylinterinkin pitää maalata tuolta sisään puolelta. Kahta montako päivää se kestää. Kylläkään se kestää. Minä no nyt se kävi talvella hitsaamassa ammattihitsari, kun se tuota repeesi ihan totaalisesti tämä teline vaan. Siinä oli semmoisia pikkusäröjä oli tuolla ja missä niitä oli tuolla ja toisella puolella kanssa oli. Minä aloin vetelin vuosi sitten keväällä ne, niin talveen asti ne menisi. No, minä palaan keräämään nuo romut näihin viinakauppaan, jos ei muuta.
katsellaan vielä. Tätä on lankku pois tämän. Joo, antaa olla nyt siinä, että se ei ainakaan nyt... Oh, ainakaan tässä tuota. No niin. Minä ainakin kirjoitan alle tämän remontin. Ei ollut keltaista maalle, niin minä panin kaania runkoharmaa. Ensimmäinen roste ja sitten pohjamaali ja sitten tuo kania runkoharmaata. Siinäpähän olo.